Tää tässä on mun uusi yritysprojekti ja nyt me lähdetään remppaamaan sitä. Tuolla on maa-uimala ja tuolla tullaan järkkäämään hulluja tapahtumia. Siellä taitaa olla joku 500 henkilön katsomo vai onko se jopa isompi. Ja täällä on tosiaan tällainen kahvila, ravintolarakennus ja siellä tullaan myymään parhaat latet ja cappuccinot meikän tekemänä. Kommentoi alas, että mitä meidän pitäisi tarjoilla siellä. Täällä on myös yläterassi ja sitten alas tullaan rakentamaan järvinäköalalla oleva terassi. Ja siellä on tietenkin Hämeenlinnan paras uimaranta. Ja tuolta takana näkyy kiipeilypuisto. Ja tähän kuuluu vielä rantasauna ja nyt lähdetään katsoa rantasaunaa, koska sitä me lähdetään tänään remontoimaan. Pampikoira. Pampi, kato sinne. Pitäisikö meidän tehdä jotain omaa mertsiä? Kuusamon lippis on vähän likainen apparamertsi. Ja täällä näin on Hämeenlinnan paras rantasauna ja avanto. Ja nyt me rempataan tää, koska tää on ehkä vähän jäänyt tälle ysärille. Me ei ihan hirveet voida tehdä, mutta tehdään tässä sellainen fressi tila, mihin on kiva mennä. Ja kaikki tällaiset romut, mitkä on ihan hapettuneita, niin näillä. Mitäs täällä on? Yllätyksiä. Jonkun kampa. Ja sitten foliot on paisteltu makkaraa tuolla kiukaalla, vähän pölyset. Nyt lähdetään rakentamaan Hämeenlinnan parasta avantouintipaikkaa. Täällä on avanto ja tää on siis Ahveniston järvi, niin tää on todella kirkasta tää vesi. Sieltä näkyy suoraan pohja. Ja on ero, tulee hyvä. Tiistain työn jälkeen. Näihin kehtaa laittaa sitten peput. Kyllä. Siellä on penkit alkaa olla aika valmiina. Seiniltä lähtenyt tällaiset hirveen näköiset naulakot Lauri pölyssä. Siellä on vähän kukkia. Vähän on nuuhkahtaneet nämä kukkaset. Pikkuhiljaa homma etenee. Täältä lähti myös tällainen naulakko tuolta seinältä. Se vaatii vähän vielä fiksausta. Ja yllätyksiähän löytyi jonkun trimmerin. Ja näin, hunajapurkki. Tesla tuli niin täyteen romusta, että joutui jättää tänne tän yhden toverin kantamaan kotiin tän. Moi moi! Kello on 12:30. Saatiin remppa sellaiseksi, että huomenna päästään maalaamaan ja tekemään loppufiksauksia. Tää on vähän tällainen kummitteleva paikka toisaalta tälleen illalla. Huomenta, kello on nyt 10:38. Eilen meni sinne 2 asti, niin mä ajattelin, että nyt voi vähän nukuskella tässä mukavasti. Täällä on aika kirpsakka keli. 13 astetta. Sähköautokin huutaa, että no niin, viepä minut takaisin kotiin latuuriin. Joo, nyt lähdetään käymään kaupassa hakemaan vielä viimeiset maalit ja naulakot ja näin, niin sitten täällä on meikkipöytä. Ai ja uusi peili. On tällainen aaltopeili. Tänne tuli uudet naulakot ja sinne tuli pientä kukkasta. Kukka kuoli matkalla. Uudet pyyhettelineet. Ja täällä on kanssa maalailtu. Nyt lähti ne Tokmannin kipot. Tänne tuli tällaiset uudet löylykulhot. Pidetään sauna, laitetaan kondikseen. Mut tällainen tää nyt on. Kommentoi alas, oliko hyviä muutoksia ja mitä meidän pitäisi vielä kehittää täällä. Ainakin lauteet pitäisi laittaa uusiksi. Pampikin on hyväksymässä uuden saunan.